Tervetuloa JJ Wargaming podcastiin. Tervetuloa vaan taas. Episodi, onko 14? Taitaa olla. Ai että. Ollaan yli puoli vuotta tultu. Ollaan puoli vuotta, niin. Joo. Eikö me vuodenvaihteessa oli? Juu, niin. Se oli viime vuoden puolella joulukuussa. Niin, viime vuoden puolella eka jakso, eli nyt on heinäkuuta ja mennään, niin onhan tässä yli puoli vuotta kirkkaasti sitten. Kyllä. Joo, aika hyvin pitänyt meidän 2 viikon tahtikin, että Joo. on tuossa pari kertaa lipsuttu 3 viikkoa, mutta... Joo, se on ihan aikataulutusongelmia. Ihan, että milloin on oltu vähän kipeänä ja mitä muuta, että... Ollaan saatu episodi tulos kyllä aika kyllä. hyvin. Kyllä. No, sitten kuulumisia. Mitä sä oot touhunnut? No mitäs tässä on nyt sitten... Töitä edelleen, työpäivät pitkiä venyy vähän työmatkojen takia, mutta on siinä tullut nyt Idonet Deepkiniä viimeisen parin viikon aikana. Onkohan me mitään muuta saanut tehtyä? En mä oo sit muuta, kuin paitsi ostellut asioita paljon, mutta maalauksessa pelkästään Idonet Deepkiniä, eli ankeriaita, ja ne on nyt tällä hetkellä aika hyvin purkissa, että tänään on torstai, kun tätä kuvataan. Jakso tulee sunnuntaina, niin kyllä tässä ne pitäisi olla varmaan, olisiko ne sitten sunnuntaina varmaan just valmiiksi, että ei niissä enää hirveästi ole. Peissit pitäisi tehdä niihin 9 ankeriaaseen ja sitten se on aika lailla siinä. Joo, sitten haikalojenkin. Sitten olisi Allopeksejä 3 pitäisi maalata sitten seuraavaksi. Ja sitten siinä on isompia heroja, Volturnos ja sitten se variaatio, geneerinen kunkku siitä ja sitten Eidolon ja sitten Leviadonin kilpikonna kanssa. Ja onko se sitten siinä? Sitten se on siinä, kunnes 2 viikon päästä posti sitten tuo taas lisää varmaankin niitä, mutta Idonetteja, mutta sit se homma olisi varmaan aika lailla purkissa, että ei ole hirveä. Ai niin, se laiva, eli toi Terra, niin se pitää kans maalailla kasaan. Ja sitten uusiin armeijoihin. Niin, uutta armeijaahan mä oonkin jo hankkinut, että Mortec City Boners sieltä tulossa, se on 2000 pistettä, on nyt hankkinut niitä 60 Mortec Guardia ja Harvesteria, pari jalkaheroa tuli ja 10 Death Rideria ja mitäs siinä muuta on. Siinähän se aika lailla mitä tuli yhdessä kasassa hankittua ja en tiedä sitten pidänkö joku pikkupaussin tuossa, pikku breikkiä Osin kanssa ja maalaan Sormusten herraa välissä vähäsen tai mitä sitten tekee, mutta siitä olisi sitten seuraava armeija. Osiark Bone Reapers tarkoitus vääntää. Kyllä, Boner Boysit. Joo, siinä on vähän nyt sitten, en tiedä maalauskeemasta, että yrittäisikö punaista. Mä nyt en ole maalannut vielä mihinkään armeijoihin oikein, että varmaan jotain punaista sitten teen niihin. Ja se on vähän erilaista, että nämä nyt boxartti on sitä sinistä, kylmää sinistä ja luuta ja tämmöistä, niin mä teen nyt sitten varmaan lämmintä punaista ja jotain luuta. Nyt sitten tietysti se on aika oleellinen osa Bone Tide, mitä ne keräilee veroja. Niin. Mutta katsotaan siitä sitten lähempänä, kun projekti alkaa, että mitä siihen kehitetään. Mutta mä oon tämmöistä tehnyt, mitä sä oot tehnyt. No mä sain vihdoinkin ne Murpec Knightit valmiiksi. No niin. 9 niitä tuli tuossa valmiiksi. Niin siitä sitten jatkettiin Cryptlayereihin. 6 semmoista. 6 semmoista, että nyt on niitä vähän tossa, mitä nyt on jaksanut iltaisin vähän maalata, niin 2 on ihot saanut highlightit valmiiksi. Joo. Sitten siihen ensimmäiseen niin vähän kokeilin sitä siihen siipien kalvoihin, mitä väriä.
sitten Sitä ne punaista vai? Niin, punaista, Joo. että jatketaan niinku Mörpek-naiteesta vähän sitä teemaa eteenpäin. Niin Joo. sopii mun mielestä hyvin siihen, niin Joo. sitä vaan vetäisin vaan ton, mikäs tää nyt on tää, Lesterös Ready kontrasti siihen päälle. Toimii kyllä, että vielä sit täytyy vähän hioa, että pikkasen tehdä sinne sellaisia, vähän tummentaa sieltä niinku alapuolelta, että saa vähän syvyyttä siihen hommaan, niin en tiedä kyllä uskallaanko lähteä ruiskulla tuikkimaan vai. Ja niistä kontrastia. Niin. Tuikkimaan tai siis sitä niinku tummennusta sinne vähän sitä varjoa siihen niinku siihen siiven kalvon sinne joku alapintoihin ja sinne reunoille, niin en tiedä uskallaanko lähteä ruiskulla. Kyllähän se voisi ihan tosi paljon ohentaa sitä, Niin. tekee sellaista glaseja, niin sitten siinä iso liikettä tuu tehtyä niin kuin kerrallaan, isoa muutosta, niin pikkuhiljaa semmoisella voisi ehkä lähteä koittaakin. Toinen voisi olla, että null oilia ruiskusta hyvin varovaisilla kerroksilla lähtee siitä. Tai sitten joku öljypesuvaihtoehto sit kanssa. Se voisi kans toimia. Sen saisi sienellä putsattua sit siitä, mistä ei halua. Joo, kyllä. Täytyy vähän miettiä vielä. Mutta mitäs sulla on jäljellä siinä nyt sitten sankarit? Sitten on Gripflayereiden jälkeen on kaikki sankarit. Joo. Ja siellä on jalkaheroja, no kaikkihan ne on jalkaheroja. Mutta siellä on Cool King, Warhoof Coutieri, sitten on Herra Kormaine ja Abhorron Arch-Regentti ja sitten Royal Decapitatori. Joo. Ja sitten on vielä itse iso poika Ussurani. Joo. Sitten se olisi siinä. Näin siinäkään montaa jäljellä. Ei oo, että nyt on niinku sellaisesta detailihelvetistä vähän siirrytty helpompaa settiin, että ainoa kenessä on enemmän detskuja sitten niin on oikeastaan Kormainen ja Ussurani. Niin. Joo. Mihin menee vähän enemmän aikaa sitten, Joo. Mutta niin, kun tulee sunnuntaina pihalle, niin mä toivon, että ne on hyvin pitkälle sunnuntaina lähelle valmista jo. Tässä nyt viikonloppu alkaa, Niin, pääsee horroreet maalailemaan enemmän. Niin, ei kun flayereet. Joo. Joo. Ne Gripflayerin modelit on vaan niin vitu dorkan näköisiä, että niin. Ne on vähän vanhahkoja. Ei pystynyt. Toivottavasti tulee uudet modelit. Mä toivon todella, että tulee vähän siistimmät. Joo. Se setti on ainakin ihan täynnä moltlineja ja kaikkea. Joo, aika hirveä putsaaminen niissä siivissä ja piikeissä ja kaikessa. Ne oli aikamoisia horroreita kyllä kasata, että siellä joutui milliputtia käyttää aika rajusti, että sai sen niinku siistiksi. Joo. Siistiksen, että ei nyt olisi sellaisia ihan valtavia rakoja siellä. Mutta. Joo. No mitäs, onko sulla sitten seuraava projekti mietitty jo, budjetoitu? Se on hommattukin jo, kiitos sinun. Kiitos sinun, että se seuraava projekti taitaa kyllä olla toi Blodikseet, noi Castwarfit. Joo. Ja siihen ajattelin ihan vähän lähteä mukailen box arttia maalaamaan. Non-metallic metallilla mennään. Joo. Sekin prokkis läpi, että sitä pitää reenata. Niin, no ei trimmit sitten on, niissä on sitä trimmiä jonkun verran, että siitä sitä, se on suht aika nopea se trimmi maalata sitten NMM, jos ei sitä nyt ihan älyttömästi ala hieromaan, kun siinä on periaatteessa pelkkää edge highlightia, vaan se kyllä. koko teräsosa, mutta. Joo, että. Joo. Sitten beissit, niihin tulee ihan vaan, ajattelin kokeilla nyt sellaista vähän niinku laavobeissiä. Joo. Että maalaan eka sen beissin sitä keltaista
punaista ja sitten oranssia siihen ja Joo. sitten vedän PVA-liiman siihen päälle ja sitten GV Modern Earth ja Crackle Paintia Joo. ja sitten fiku siihen päälle ja se on siinä. Niin. Siihen voi vielä tietysti jonkun dry brushin tehdä, että saa ne halkeamat siitä. Dry brushia vai vähän täytyy highlightata niitä rakoja, mutta Joo. tosis tällä nopea. En ole koskaan tehnyt sitä, niin halusin kokeilla. Mä oon pari kertaa tehnyt sitä Crackle Paint-hommaa ja aina tulee laitettua liian ohu kerros yleisestä Crackle Paintia, että sitä pitää olla sellainen oikein kunnon kasa tai sellainen kerros, että se halkeilee silleen isosti, että niistä tulee aika pieniä niistä halkeamista muuten aika helposti. Että Joo. Se on semmoinen kikkasit siihen hommaan, mitä kannattaa vähän harjoitella tai kokeilla johonkin ensin, että miten se toimii. Ja mä oon käyttänyt GSVn Green Stuff Worldin Crackle Paintia ainoastaan. Mä en ole mitään muuta käyttänyt, että se voi olla tietysti senkin ominaisuus vaan, että se ei oikein osaa halkeilla, mutta semmosia hommia. Siihen on vielä sitten, mulla on printatut pulsentaurit ja minotauri siihen tiimiin vielä, että saa niinku isot möllykät vielä sitten. Joo. Möhöämään kentälle, mutta katsotaan tuleeko sille koskaan pelattua, mutta onpahan kokoelmissa. Niin, kyllä. Tavoite olisi saada ne kaikki joukkueet joskus hyllyyn, mutta siihen menee vielä aikaa, että laskin, että 20 joukkuetta puuttuu. Niin. No, pikkuhiljaa niitä keräilee. Joo, kyllä. No joo. Uutiskatsaus sitten tänään. Pari kipakkaa. Joo. Fantasian puolelta. Otetaan Caradron Overlordsien, mitäs siitä nyt, on previeviä tullut tai sellaista tiisiä. Joo. Uusista figuista. Tuli se, mikä Enrindokki, maasto, joku leijuva sellainen pajamaja. Joo, ilmeisesti sekin on joku liikkuva. Joo, se liikkuu. Joo, lukisin tekstissä ainakin, että se liikuskelee mukana taisteluun. Ei siinä suoraan sanottu, että se on liikkuva maasto, mutta näin olettaisin, että se sitten osaa jollain tasolla liikkua siellä pelipöydällä. Ja siinä oli se mökki ja sitten oli 3 jotain, en mä tiedä onko ne jotain tutkia vai miinoja vai mitä ne on sellaisia kyllä. siinä ympärillä sitten mukana, että mitä ne tekee, on jotain tokeneita vaan vai mitä. Mutta oli ihan tyylikäs maastosetti kyllä, että kyllä. Teeman mukainen ja tommonen innovaatio. Joo. Se oli innovation. Joo, kun niillä ei ole taikoja ollenkaan. Ei, kyykät ei osaa taikoa, niin ne vaan rukoilee sitten ja Caradronit ei tai osaa edes rukoilla. Niin, ne vaan keksii kaikki. Ne keksii kaikkia tollasia härveleitä. Juu, ja sittenhän siinä oli se Nulkemisti, oli sellainen isompi jalkahero tai sellainen ilmapallohero sitten. Joo. Niitä jalkaheroja nyt sitten on Caradronilla jo ennestään jotakin, mutta nyt sitten tommonen taas. Melkein olisi voinut tulla joku isompi centerpiece tai tämmönen. Onhan niillä ne frigatit ja muut ilmapallolaivat, niin nämä on ihan hienoja. Aika centerpiece, se frigatti on tosi isokin ja tälleen, mutta ehkä olisin toivonut, että olisi tullut joku sellainen lentomopolla liikkuva. Joku sellainen konstrukti tai joku. Niin, joku sellainen, missä on hemmetin iso tykki keulassa tai jotain muuta sitten. Mutta oli ihan tyylikäs kyllä se ilmapalloherokin, että oli se pikkasen erilainen kuin aikaisemmat. Ja joo. Näin. Sieltä tulee 2 yksikköä niille vielä. 2 yksikköä, juu. Oliko ne 5 miehen yksiköitä tai henkilön kääpiö oletetun yksiköitä, niin niistä oli se harppuunaporukka ja sitten oli keihäsporukka. Niin. Joo. Juu, semmoset. Varmaan samasta boksista tulee.
Juu, niin mä olettaisin, että ne oli aika, ne kropat oli ihan samoissa Joo. asennoissa, että niille vaan sitten kädet ja päät vaihtuu aseistus ja onko kypärä Kyllä. vai ei päässä. Niin. Semmoinen karadon, mitään paljastuksia niistä ei tainnut olla mitään. En mä ainakaan muista, että olisi mitään ollut vielä. Mitään siinä. Mutta siihen nyt on vielä aikaakin tohon julkkariin sitten, että tässä nyt tulee Idonetti eli lauantaina, eli eilen, jos sunnuntaina katsot tätä julkaisupäivänä. Sitten sen jälkeen tulee se Night Hunt, ja siitä ei ole vielä minkäänlaista previeviä tullut. Että ei ole tullut mitään. Paitsi se Terraani tietysti, joka nyt on kaupan hyllyssäkin jo, mutta kun se on sama maasto kuin tuolla Soulblightilla, niin, Joo, kyllä. niin se on tullut, mutta ei siitä ole sit mitään muuta, että tulisiko niille jotain uusia heroja tai yksiköitä. Että siinä nyt on muutamia sellaisia vanhoja Faba-yksiköitä löytyy, Hexwrightit ja sitten on Spirit Hostit on Faba-aikaisia ja sitten tietysti Cairnwright ja sitten oli mikä se joku Banshee oli sellainen kans jalkahero, et en tiedä. Vähän saattaa olla, että poistuu noin Cairnwright ja sitten toi Banshee hero, että ne on aika vanhoja kuitenkin ja se on ollut se teema, tai nyt tää linja, että Fabafikut on erikseen ja Age of Sigmaria erikseen. Niin. Itse asiassa se Hexwrightit sit varmaan lähtee tai sitten ne saa kokonaan uudet vikut, koska siinä tuli se, mitäs ne oli ne Soulblightien Knightit, Black Knightit. Niin, kyllä. Juu, kun ne lähti pois ja sitten tuli uudet niin, Barrow Knightit tuli jo tilalle. Ja sitten nämä Black Knightit ja Hexwrightit tehdään samasta setistä, niin se on kyllä melko varmaa, että ne lähtee kyllä ne Hexwrightit pois. Tulee uudet vikut tai sitten tulee joku uusi yksikkö siihen paikalle. Että Night Hunt-linjasta nyt ei ihan hirveitä puutu tietysti, että siellä on sitä kavalleryä. No monstereita siellä nyt ei ole, että joku monsteri tietysti olisi kiva sinne saada. Että. Niin, kyllä. Mut muuten siellä on sitten sankareita löytyy useampia ja kaiken näköisiä tollaisia erilaisia yksiköitä, että rangi on aika kattava. Kyllä. Joo. Sitten Idonet Deepkinille tulee settiä. Siihen nyt sitten alkaa se pre-orderi. Se on nyt sitten lauantaina, eli alkanut jo, kun tämä jakso tulee pihalle. Ja siellä oli se Matale ja Orakeloft ja Bys, semmoinen isompi sankari. No, keskikokoinen sankari kuitenkin. Että olisiko sillä ollut joku 60 beissi, mikä sillä oli. Ja semmoinen jalkasankari kuitenkin. Ja oletettavasti joku taikuri, että näistä on nyt jotain sääntöjäkin ollut kuukausi takaperin tuolla yksittäisiä abilityjä näytetty, mutta joku taikurityyppinen jo aika siistejä oli, että 2 heroa tulee ja sitten tulee se Icon of the Sea tai Icon of the Storm. Siinä on pari variaatioa siitä toisesta sankarista sitten ja sekin oli vähän tällainen keskikokoinen hero, että ihan hyvä, ettei tullut mitään perus 32 milliselle beissille jalkaheroa, että niitä löytyy jo siitä rangesta ihan tarpeeksi, niin joo, kyllä. Tulee tollanen vähän isompi kuitenkin. Se oli sitten joku melee-hässäkkä, joka sitten buffasi muita ja tälleen. Kyllä. Ja sitten sieltä tulee vielä se Incarnate of the Deep, eli no manifestaatiot nyt ei sitten tullut Idonetille vieläkään. Että niiden perinteisen 3 loitsun sijaan, Endless Spellin sijaan tulee nyt sitten oma Incarnate Idonetille, mikä oli aika kiva yllätys kyllä. Että sellainen aaltomerikäärme, mikä se on sellainen hässäkkä ja sitten sillä on pari lonkerotokenia, niin ai että sopii kyllä mun lonkeroarmeijan teemaa hienosti kyllä se. Että,
Kyllä, ja sitten sieltä tuli se Idonetin se Army of Renown julkistettiin. Joo, Army of Renown se oli nyt tänään torstaina, kun tätä kuvattiin, niin Joo. oli tullut uutinen. Se oli aika muikalientä se kyky sillä. Joo, oli ihan mielenkiintoinen. Tulla sieltä. Joo, siinä oli niitä namartteja siinä eli pelkkää jalkaväkeä siihen Army of Renowniin ja sitten Eidoloni siihen lisäksi. Ja Eidoloni on pakko sitten jättää reserviin depovaiheessa ja sitten niillä muilla pitää tappaa vihollisyksiköitä tai kuolla itse pois tai sitten loitsia. Saada spellejä läpi ja sitten niistä saa sellaisia mikä pisteitä ja keräät 3 pistettä, niin sitten Combat Faceissa saat summonoitua sen Eidolonin ihan mihin vaan pöydälle. Sen saa tuoda suoraan kombattiin. Joo, kun se tapahtuu nimenomaan Combat Face. Joo, Combat Face alussa, niin se saa ihan mihin vaan summonoida. Ja sitten se teki siinä vaiheessa, kun se tulee, niin kaikkiin vihollisyksiköihin D3 mortalia suoraan. Joo. Kenen kanssa se tulee kombattiin. Ja sitten sillä oli... No sillähän on siitä ei ole nyt sitten tietysti mitään War-scrollia näytetty, että mitkä se statline ja abilityt muut on, mutta silloin ilmeisesti joku rampake ability ja sitten jos se sen päättää jättää käyttämättä sen rampaken, niin sitten sille saa Fight Vicein vielä sille Eidolonille. Kyllä. Toivon, että se on sitten melko jäykkä jollain lyömään, että... Kyllä siinä varmasti saa ainakin jollain kombinaatiolla suhteellisen jäykät lyönnit siinä. Joo. Sitten se Idonet Deepkinin Tides of Death Table, eli nämä vuorovesi, niillä on ollut aina joka roundille oma ability tai kyky, se armeijan sääntö, että ekalla vuorolla on tullut -1 hittiä ampumiseen ja viholliselle ja sitten niitä ei ole pystynyt ampumaan yli 12 tuumasta ja kakkosroundilla on ollut sitten Run ja Shoot, Run ja Charge ja kolmosroundilla koko armeijalle Strike First ja sitten on nelosroundille ollut vielä toi Retreat and Shoot ja Retreat and Charge. Että tällaiset aallot, mutta tää on nyt sitten mennyt kokonaan uusiksi, että siitä oliko se nyt sitten keskiviikko vai tiistai? Tuli artikkelissa, että siinä muuttuu nyt kokonaan toi taulukko ja tulee sitten 2 sellaista erilaista polkua, mitä voi valita siinä pelialussa, että seuraa. Mitä ne nyt oli nimetty? No se oli joku Sea ja sitten oli Storm, eli meren ja sitten on myrskypolku. Nyt siinä on sitten abilityjä listattu 1, 2, 3, 4. Ne abilityt, en nyt tiedä montako niitä on, oliko siinä 2 ekaa näytettiin siinä artikkelissa vai 3 ekaa. Mutta kuitenkin sitten saat siinä ekalla roundilla valita tämän polun, niin nyt koko armeijalla on tämä ykkössääntö, että lähtee aina sieltä ykkösestä. Ja sitten se kakkosroundille saako sinä valita sitten kakkosroundilla, että vaihtaako siihen myrskypolkuun vai pysyykö siinä meripolussa. Sitten jos siinä vaihtaa siihen myrskypolkuun, niin pitää aloittaa sieltä ykkösabilitystä, mikä on sillä myrskyssä, tai sitten jatkaa sillä meripolulla ja ottaa se kakkosability siitä seuraava. Ja sillä joka roundille eteenpäin mennä sitä listausta, että ne oli ihan mielenkiintoisia kyllä, mitä siinä oli näytetty ne abilityt, mutta siinä ei nyt sitten näkynyt enää mitään Strike Firstia koko armeijalle tai tällaista, että mutta toki ei se nyt se on varmaan sitten siinä kolmosroundilla, jos on tullakseen semmoinen ability, että no sen nähdään sitten, kun se Battle tulee pihalle. Niin. Ja uudet nopat tulee tietysti ja kortit ja tomesit kanssa julkaistu, että nopat oli taas, oli ilo todeta, että ne oli sellaiset läpinäkyvät nopat, mistä ei saa mitään selvää, että se on nyt sitten turnauksessa aion pelata sitten niillä pelkillä Idonet-nopilla ja kaikilla 3 erilaisella läpinäkyvällä nopalla sekaisin, niin siinä ei kukaan pysy enää perässä, mitä heittää sen jälkeen. Joo. Joo. Yes.
Mutta näillä uutisilla nyt tällä kertaa, että... Joo, seuraavaksi mennäänkin tuohon päivän pihviin. Joo, päivän piffinä. Meillä sitten löytyy Age of Sigmarista nyt sitten tällä kertaa, että vuosi takana Age of Sigmar ja miten on Edikka maistunut ja miten onko se, miten se on maistunut ja vähän. Kyllä, vähän niin kuin eroavaisuuksia tuohon. Yritetään nyt sitten muistella sitä edellistä Edikkaa vielä, että mitä siinä muuttuu, mutta mulla on kyllä pyyhkiytynyt mielestä aika pitkälle, miten ne muuttuu ne säännöt tähän Edikkaan. Joo. Mutta miten on lupaukset pitänyt kyllä Edikan suhteen. Joo, no koitetaan nyt sitten heti vaikka vertailla siihen vanhaan Edikkaan pikkasen, eli vanhassa Edikassa taktiikat oli samanlaiset kuin oli nyt ykkösseasonissa. Joo, kyllä. Uudessa Edikassa, eli roundin alussa valittiin taktiikkalistasta. Joo. Mutta sitten nyt nehän hävisi kokonaan sitten nuo faction-pohjaiset taktiikat tähän Edikkaan. Joo, kyllä. Mikä oli kyllä sitten ihan kiva juttu mun mielestä, tykkäsin tosi paljon, että no nyt on niitä Grand Alliance yleisiä taktiikoita oli tän ekan vuoden aikana. Joo. Eli siinä oli 2 taktiikkaa sitten. Se nyt, ja yleiset, joo. Niin se vielä meni ihan kivasti, että se nyt ei ollut mitenkään ylivoimasta, mutta se oli vähän nihkeätä kyllä se faction pohjainen, että ei niitä, kun ei sitten itsellä ollut kaikkien armeijoiden tomea, niin no olisihan ne nyt sitten nähnyt ilmaiseksi netistä löytänyt kyllä ne taktiikat, mutta ei niitä silleen tullut selattua, että ja siinä olisi ollut kyllä ihan älytön työmäärä opetella ne kaikkien armeijoiden omat taktiikat, että niitäkin oli 6 taktiikkaa per armeija sitten omia taktiikoita, että se oli kyllä aika silleen, ja sitten ne osa oli vielä sellaisia ihan automaattisia, että no mä nyt depoon 2 yksikköä pöydälle, niin mä saan tämän taktiikan suoritettua, niin kyllä. Ne oli tämän tyyppisiä sitten muutamalla armeijalla, niin ei ne ollut kovin sellaisia kivoja sitten pelattavia mun mielestä. No joo, mitäs muuta? CP-sääntö muuttuu aika radikaalisti kyllä. Joo, CP:tä on rajoitettu nyt, niitä nyt sitten 4, niitä on enintään sitten roundin alussa. Niin, että roundin ajan on sulla on 4. Joo. 4 niitä, että se on nyt sitten entistä arvokkaampaa valuuttaa se CP-homma. Joo, ja sitten on sitten ei ole enää noita Heroic Actioneita, ei ole. Heroic Actionit hävisi, montas niitä oli viime Edikassa? 6 Heroic Actionia olisiko ollut? Niin. 4 taisi olla se alun perin, olisiko siihen erratoitu tai fakattu jotain lisää. En muista, mutta kuitenkin Heroic Actionit lähti kokonaan pois. Joo, että on vaan Heroic Face ja siinä tapahtunut asioita. Että Niin. Siinä nyt, siellä on aina ne tietyt jutut, mitä voi tehdä, että rallyttää, että tuoda lisää tyyppejä takaisin tai näin. Joo, en mä nyt ole kaivannut niitä Heroic Actioneitakaan, että siellä oli Finest Toweri, mikä oli sitten kanssa aika lailla automaatti, vähän sellainen, no en mä tiedä. Niin. Se oli ihan kiva silloin, kun sitä itse pystyi hyödyntämään jotenkin. Niin. No siis joillain armeijoillahan on vielä noit niinku. Niin, ne on kirjoitettu abilityksi osa noista Finest Tower Stormcasteilla. Joo, se on ihan mukava. Joo, mutta ei ole kaikilla käytössä nyt sitten kuitenkaan. Ja nekin on sitten abilityä, että ne ei ole mitään Heroic Actioneita. Niin, tai se on siis. Niin, se ei ole niinku Heroic Action, se vaan pitää tapahtua se, tai se annetaan se Interfinest Toweri, annetaan siinä Heroic Faceissa. Joo, eli tässä Edikassa on kaikki on abilityjä, mitä sä teet ihan kaikki, että liikkuminen on move ability. Niin, se on core ability. Joo, core ability nimeltä move. Joo. Ja sitten silloin jotain keywordea, eli core taitaa olla ainut, mutta joka tapauksessa Toi selkiytyi kyllä toi asia
aika paljon, että kaikki mitä tehdään niin on ability ja sitten tässä Edikassa, niin se teki säännöistä pikkasen vedenpitävämpiä sit kanssa, Joo, että kyllä. niitä ei tarvitse sit sillä tavalla arpoa. Ja sitten nuo keywordit tuli kanssa tähän Edikkaan, niitähän nyt ei, oli niitä aikaisemminkin jotain keywordeja, mutta nyt ne on hyödynnetty ehkä silleen kunnolla fiksusti, että just kun kaikki on ability ja abilityllä on keywordit ja sen näkee sitten suoraan, että löytyykö se sieltä listasta, mitä haet keywordia, että toimiiko tää tähän ja niin päin pois. No sitten Monstrous Rampaget lähti kanssa pois, nämä yleiset Monstrous Rampaget, että nekin on sitten samantyyppisiä, löytyy sitä abilitynä keywordillä Rampage. Joo, jotka sitten vaan tekee eri asioita. Niin, tai sitten samoja asioita mitä aikaisemmin, mutta ei ole juu sellaista listaa yleisistä rampakeista enää. Että Joo. sitten on Fikulla on yleensä se yksi rampake, minkä voi yrittää tehdä siinä omalla vuorolla tai vastustajan vuorollakin. Että Niin. ei ole sitä listaa sitten enää. Mikä nyt sitten, aika neutraali sitten rampake suhteen. Oli ne, mitä niitä nyt oli sitten edellisessä Edikassa? Onko se mikä Roariksi se oli se? Roari oli jo, ettei voinut kommandeja antaa vastustaja. Ja sitten oli Stomppi, sai antaa mortaleita ja yrittää, oliko D3 mortali vai mitä se oli? Joo, joku tämmönen se Joo. oli. Ja mikä se sitten yksi oli? Monstrous Actioni vai mikä hitto se oli se? Eikö se ollut Monstrous Rampage? Niin. Joku tämmönen se oli kuitenkin. Joo. Ne lähti. Joo. Ja ne vähän omasta mielestä ehkä vähän streamlainattiin kyllä sitä, että ne kaikki abilityt, mitä se voi, niin kun joku unitti tehdä, niin löytyy vaan scrollista suoraan. Joo. Ja kyllähän toi helpottaa vähän niin pelin balansointiakin ylipäätään, että sitten jokaisella monsterilla ei ole sitä 3 rampaken listaa esimerkiksi, että mitä se pystyy tekemään. Että ne osa monstereista sit hyötyy paremmin noista rampakeista ja muuta. Että se on sitten, mutta nyt kun niille on sitten annettu jos on annettu, niin on annettu sit yleensä se yksi rampake, mitä voi yrittää abilityä. Joo, kyllä. Se on sitten helpompi balanssoida ja muuta. Sitten toihan Unleash Hellihan hävisi kanssa. Mikä? Unleash Hell, mikä oli aikaisemmin, eli nyt on sitten, mikä se nyt on? Se on Covering Fire. Covering Fire, niin. Joo, maksaa 1 CP:n tehdä. Juu, eli sama kuin aikaisemminkin. Ja niin. Joo, eli ammut lähintä toisen kaverin shoot facein lopussa. Ammut lähintä mahdollisin kohdetta. Joo, aikaisemmin tää tehtiin Chargefaceissa se Unleash Helli. Joo, se oli niinku nelkkaripuolelta Overwatch. Overwatch, juu, käytännössä sama, paitsi että sai ampua ketä vaan rangella. Et ei tarvinnut lähintä, että se oli nyt se iso muutos, että nyt on lähimpää. Pakko ampua sitä lähintä vastustajaa yksikköä siinä. Joo, ja -1 hittiin. Niin, edelleen se -1 hittiin, se on ihan kiva. Kyllä. Ihan kiva muutos sekin, että en tykännyt kyllä juu siitä Overwatchista tai Unleash Hellistä yhtään, että en ole pelannut ampuvia armeijoita juurikaan, niin siitä ei päässyt itse ikinä nauttimaan siitä ilosta. Joo, kyllä se ampumatarveet on ihan kivoja. Omasta mielestäni. Paitsi pelataan niitä vastaan, että Niin, en mä niitä vastaan halua pelata, mä haluan pelata niitä. Niin kauan niillä on kiva pelata, kun vastustaja ei pääse kiinni niihin, mutta ampujilla on yleensä huonot seivit ja sitten ne ei lähiksestä mitään. Niin. Joo, ja sitten listan rakennus muuttuu jonkun Se verran. muuttuu tosi paljon, Joo, että nykyään tehdään regimenttejä niistä. Eli se on tällainen Warband-tyyppinen, että kasaat Warbandeista sen sun regimenteistä. Sulla on joku sankari, kuka johtaa joukkoa urheaa. Joo, ja sitten se, kuka sankari johtaa sitä joukkoa, niin se määrittelee, että mitä joukkoja siihen voi lisätä. Joo, eli
kaikki sankarit ei voi johtaa kaikkia taistelijoita. Mitäs se aikaisemmin meni? Silloin oli se rajoitus battle line ja vähintään 3 siinä armeijassa. Nykyään ei ole enää sitä rajoitusta. Nyt ei ole mitään rajoitusta. Oliko tää nyt sitten hyvä juttu? No tää on ehkä vähän... No joo. Tää vähän rajoittaa sitä listanrakennusta, mutta sitten tää tekee kuitenkin ehkä temaattisemmaksi sen armeijan, että sitten yleensä niinku ratsusankarit, ratsuväkisankari, niin se saa sitten ratsuväkeä siihen sen omaan regimenttiin ottaa johdettavakseen, että se on vähän tällaista temaattisuutta tuo lisää. Sitten isommat sankarit saa ottaa myöskin pienempiä sankareita siihen omaan regimenttiin. Että ei se nyt sitten kuitenkaan ihan niin sidottu. On se nyt sitten aika laaja kuitenkin se skaala, että ei sitä liikaa ole sitten rajoitettu, että kuka saa ottaa ketäkin siihen regimenttiin, mutta pikkasen kuitenkin. Vähän rajoitti, mutta samalla se avasi vähän. Niin. Se niinku, kun lähti se battle line pakotus pois, niin kyllä se avasi, että pystyy tekemään enemmän sellaisia elitelistoja, jos haluaa tehdä. Niin. Joo. Mitäs se depoaminen oli viime edikassa sitten ylipäätään? Nehän depottiin unitti kerrallaan. Joo. Paitsi jos sulla oli tehty se one-drop-regimenttisysteemi. Niin, kun siinä oli siinä oli ne regimentit, joo. Juu, niin ne olikin. Pystyi rakentamaan sen listan niin kuin vaikka 2 dropille. Niin pystyi, joo. Joo, totta. Niin olikin, se oli tää juttu. Niin. Eli no droppimäärä sit pysyy aika lailla vakiona, että aikaisemmin oli se 1 droppi ja turnauksissa oli aina se 1 droppi tai sitten sulla oli 100 droppia, että joko sä lähdit hakemaan sitä ekan vuoron päätöstä, että saat päättää kumpi menee ensin tai sitten ajattelit, että ei sillä ole väliä ja kasaan vapaammin tän, otan niitä muita regimentteja ja sitten niin se meni. No listarakennus on ihan toimiva, ei mulla nyt silleen mitään sitä vanhaakaan vastaan ollut, että mitään isompaa, että ihan toimiva muutos sitten, tuliko muutoksen tarpeesta vai en tiedä. No, sovitaan, että se on parempi kuin vanha, koska se on nyt temaattisempi se regimenttien myötä se armeija. Että. Joo, kyllä. Kyllä, ja sitten tuli nämä Army of Renownit tuli nimenomaan. Sä oot tosi temaattisia jengejä. Juu, Army of Renownit, ne on nyt sitten nimenomaan tällainen temaattinen sakki, että se on sitten vielä rajatumpi, että mitä siihen saa armeijaan ottaa. Joo, kyllä. Ja vielä mä kokeilen sitä yhtä listaa, sitä Stormcastien Army of Renownista. Heroes of the First Forged. Mutta Bastian kartalla se 24 annihilaattori. Joo. Me joka vuoro pudottelen siihen 3 tuuman päähän aina. Tupsahtelee niitä kamuja sieltä taivaasta. Sulla riittää ne annihilaattorikin vielä, kun kyllä. Sulla on niitä vanhoja protektoreita, mitä ne oli ne. Retribuuttoreita. Niin, Retributor, Protector, mitä niitä oli, variaatiot. Sama kitti, joo. Sama kitti, niin mulla on niitä just se 24 siellä. Joo. Saa sen tehtyä hienosti. Joo. Sitten on nämä Regiment of Renownit kanssa. Joo, ehkä ne on niitä vähän sellaisia erikoisia. Ne on tällaisia palkkasotureita oikeastaan, että niitä saa aika erikoisiakin Regiment of Renowneja. Niin kuin, mites se meni? Cities of Sigmarille saa otettua Osiark Bone Reapersin Regiment of Renownin, niiden armeijaa. Siinä on aika tällaisia yllättäviäkin settejä, komboja löytyy. Eli tällä oma regimentti ja siihen koko regimentille on se pisteet annettu, että tämä regimentti maksaa näin monta pistettä sitten armeijassa. No sitten siinä on ne fikut, mitä siihen regimenttiin kuuluu ja se on sitten se setti. Joo, kyllä. 1 droppi. Nämä on vähän tällaisia hankalia tällaiset allianssitaulukot, että onko ne hyvä vai huono juttu, että siinä tulee aika helposti sitten jotain rikkinäisiä komboja tai tämmöisiä, että jos ne regimentit on jotenkin istuu sit liian hyvin johonkin
villiin armeijaan, että Niin. mutta en mä nyt sit tiedä, ei mulla ole ainakaan tullut vastaan mitään vielä tällaista rikkinäistä, että komboa, että on ne nyt sitten osattu balansoida jollain tavalla Joo, kyllä. pisteillä tai muuten sitten. Kyllä. Ja yksi lupaus, mikä oli GVltä se, että mortalien määrä vähenee. Mortal Woundien määrä niin vähenee. Uudessa edikas en ole nähnyt vähenemistä. Ei, kyllä aika monta abilityä on, että heitä D3 ja 2 plussalla sen verran mortaleita. Että... Joo, kyllä. No niin, no aikaisemmin saattoi kyllä olla sitten enemmän, että saattoi tulla D6 mortali jostain tai tämmöistä, että nyt ne on aika pitkälle se D3. No, se on se D3 aika lailla kautta linjan, joo. Joo, niitä on aika monella yksiköllä sitten kuitenkin, että ei ne nyt ehkä vähentynyt ne mortalit yhtään mihinkään. Että... Ja sitten uutena tuli muuten weapon abilities. Juu, niin tuli. Joo, eli... muisti mieleen, että weapon ability tuli. Tämä on crit mortali, crit auto wound. Joo, critical hitit tuli. Sitten on niin kuin anti-monster, anti-hero, anti-infantry, anti-cavalry. Ne anti-varma siinä, mitä niitä on kaikille näille. Niin. Juu, niin ja yksiköt jaettiin nytkin, annettiin ne keywordit, niin annettiin just infantry, cavalry, hero, monster, varmasin, terrain. Mitä tällaisia, että siellä voi olla +1 rendi, +1 damagea tai sitten voi olla niinku aseessa vaikka chargen jälkeen +1 damagea tai rendiä, että se nyt lukee siellä Warscrollissa sitten siinä weapon abiliteessa. Se oli mun mielestä ihan kiva lisä kyllä loppupelissä. No sehän on tosi selkeetä. Aikaisemminkin oli näitä vastaavia. Ne oli hölmästi kirjoitettu. Niin, ne oli abilityinä luki niillä yksiköillä sit siellä. Se oli mun mielestä aivan siis järjenvastainen systeemi. Toi on niinku todella selkeä. Niin, ton näkee tosi nopeasti siitä aseen profiilista, että joo, täällä on muuten tällaista, kun lukee sitä, että millä osutaan ja millä muuta, niin siinä lukee heti, että crit, mortal tai tällaista, niin, kyllä. Kutosen hitit on suoraan mortaleita sitten. Kyllä, tämän muistan, että niinku Raptoreilla oli, että niinku, kun tulee skoraa, niinku, se oli vielä, se ability oli headshot nimellä. No. Ja hitistä 6, ja se on 2 mortalia. Joo. Tai niinku damage, niin se oli niinku 2 mortalia siis suoraan. Ja sitten siihen loppuu niinku, että ei attack sequence ends. Niin. Ja nyt kun se nyt vaihtui, että se on crit auto woundi, että nyt tehtiin vähän heikompia. Niin, no heikompia ja heikompia, mutta... No niin, saa saveit sit siihen. Joo, saa, että... Se ei mene suoraan vardeihin. Niin. Joo. No se... Mut se oli aika nopeuttaa peliä kyllä toikin, että... Juu, kyllä. Siis ei tarvitse abilityä lukea vastustalle, että sanoo, että näillä on crit mortalit tai muuta. Niin. Kyllä. Juu. Ja mitäs loitsiminen pysyy ihan samana kuin ennenkin. Joo. Paitsi Magical Intervention tuli nyt sitten uutena, että... Joo, eli vastustaja Hero Faceissa käytä CP, saa yhden loitsun tai sitten Prayerin käyttää siihen. Juu. Siihen tulee -1 penalti heittoihin, mutta ihan kiva tää avaa kans kaikenlaisia mahdollisuuksia vastustajan vuorolla buffata niitä omia tai antaa sitten jotain yllättäviä debuffeja vastustajalle vielä siinä sen vuorolla. Ja sitten sit vastustajan vuorolla, kun tehdään asioita, niin sitten se vähän lisää sitä interaktioa kanssa siinä pelissä, tai miten se nyt sanotaan, että ei tarvitse pelkästään niin katsoa, kun vastustaja pelaa sitä yhtä vuoroa. Että joo, kyllä. Niin pääsee itsekin tekemään jotakin. Ei nyt ihan hirveästi tietysti pääse, mutta jotakin nyt pääsee tekemään. Että... Joo, ja monet käyttää sitä esimerkiksi Magical Interventionia siihen, että kun niillä on pappeja siellä, jotka rukoilee, niin heittää sen rukouksen ja ne pankittaa ne rukouspisteet. Eli rukouspisteetkin on uusi juttu, mikä tuli. Niin joo, se pankitus. Joo. Eli pankitetaan rukouspisteet ja sitten omalla vuorolla rukoillaan. Ja
toivotaan, että saadaan niinku sitä rukouksesta parempi versio lähtemään. Juu. Kun niitä ei voi mitenkään estää, niitä rukouksia. Joo, niissä prayereissa on nyt sitten aika monessa, että no yhtä D6 heitetään ja sitten se lähtee vaikka 5. Niin. Mutta sitten jos heitit 8 vaikka, mikä nyt yhdellä D6 on ihan mahdottomuus, niin yleensä niin sitten tulee joku vähän vahvempi versio. Joo, tekee vielä joku lisäefektiin se prayeri, niin siihen sitten juu nämä pankitetut pisteet. Ja nämäkin saa vielä päättää, että vaikka mä rukoilen, täältä vaatii 5 plussan tämä rukous, ja sitten mä heitän vaikka sen 6, niin siinä vaiheessa saa vielä vaihtaa, että no mä laitan tämän 6 pojoa vielä pankkiin, että joo, en mä sittenkään kästä. Joo, että... mutta sitten jos sä kästäät, heität siinä sen 1 siinä prayerissä, niin se ei lähde ja lähtee D3 prayer pointtia sitten pankista pois. Niin, 1. Niin, 1 se aina sitten feilaa. Niin kyllä. Feilaa, mutta sitten jos sä päätät, että se rukous menee läpi, niin ne lähtee ne prayer pointit pois sitten. Joo. Että tulee se niinku se vahvempi sinne sitten aina. Tai sitten, niin, että miten sä nyt haluat, että joko sanot, että se menee läpi se rukous, tai että pankitetaan vaan rukouspisteitä. Että se on ihan kiva tällä pikku sellainen niin kuin kärkisuola siihen. niin no, joo. No sitten, no mitäs ampumiseen nyt sitten, tai liikkumiseen nyt ei sitten tullut mitään uutuuksia. Niin. Juokseminen tapahtuu samalla tavalla kuin ennenkin ja sitten tulee juosta voi CP:llä. Niin ja sitten on redeploy edelleen CP:llä kanssa. Joo, mutta sehän muuttui se redeploy-systeemi. Mitäs se muuttui sitten? Nyt ennen vanhaahan mun mielestä oli, että kun tulee 9 tuuman päähän. Ei kun niin vastustajan piti tulla siellä melko lähellä, että sä niin, redepottuu, joo. Alle 9 tuumaa. Joo, niin oli. Että voi redeployata. Ja nykyään voi mikä tahansa unitti vaan niin kuin vastustajan moven lopussa redeployat. Joo. Niin ja ylipäätään sitten näitten mitäs nämä oli nimeltään? Redeploy nämä oli commandeja. Joo. Niin, ihan yleisiä commandeja. Niin tätä redeployta, näitä commandejahan aina saa käyttää, kun vastustaja on liikkunut jollain yksiköllä, niin sit sä keksit, tai mietit, että käytätkö redeployta, en käytä, sit vastustaja liikkuu seuraavalle yksikölle. Nyt tehdään sitten, vastustaja tekee omalla vuorollaan ensin kaikki omat liikkeensä, ja sitten vuoron lopuksi saat tehdä sitten se redeployn tai käyttää näitä commandeja. Eli aktiivinen pelaaja tekee ensin kaikki omat abilitynsä ennen kuin sitten vastustaja tekee abilityjä. Se kans nopeuttaa peliä aika paljon, että siinä on selkeä rakenne siinä. Niin, sitä ei tarvitse sit hirveästi sit aina jokaisen yksikön liikkumisen jälkeen, että no tuleeko redeployta, sitten vastustaja miettii, ei tule. Ja sitten liikuttaa seuraavaan yksikköön, tuleeko nyt redeployta. Niin. Ja sitten taas mietitään, no ei tule vieläkään sitten. No, kyllä. No ampuminen ei muuttunut sitten mihinkään. Ei, pikkasen muuttu. Guarded Hero ability tuli nyt sitten, että... Joo. No sehän nyt oli Lookout Share aika lailla sama, että 12 tuumaa, että voi ampua vihollisen jalkaheroja. Joo. Jos se muuttui jotenkin, että jos se sun sankari tai vastustajan sankari on jonkun muun yksikön, vai onko se nykyään nyt se Guarded Hero, että siinä on värittää, että sulla on pari modelia. Joo, että ei tarvitse niinku yhdestä yksiköstä edes olla ne kaikki modelia taisi niin. olla se. Että se on vähän niin kuin omien seassa se jalkahero, niin sä et pysty ampumaan yli 12 tuumasta. Ja sitten lähempänä, kun oot kuin 12, niin voit ampua, mutta tulee -1 hitti. Joo, kyllä. Mutta aikaisemminhan siinä piti olla yksi yksikkö, jossa on, paljon siinä piti vähintään kolme modelia siinä yksikössä, ja sitten se sankari piti olla siitä niiden vieressä jotenkin 3 tuuman päässä niistä. Ja sitten se sai sen Lookout Sharein tai Guarded Heroon. Toi pikkasen muuttui toi sääntö.
Joo, ja sitten tuli tästä 3-tuumasta mieleen, niin tämä Combat Range tuli. Joo. Joka ei ole enää noilla lähitaisteluaseilla ei ole enää rangea ollenkaan. Joo. Juu. Eli yleinen combat range on 3 tuumaa. 3 tuuman sisällä Joo, within saa kaikki ranges. lyödä. Joo. Mä ajattelin, että tää ei ehkä nopeuta peliä nyt ihan hirveästi. Nopeuttaa aivan älyttömästi. Mutta kyllä se sitä aika paljon, niin se toisille se antoi tosi paljon lisää sitä rangea. Joo, siellä kyllä. oli jotain 3-2 beissillä olevia, kellä oli tuuman miakat. Niin ne löi yhdestä rivistä vaan sitten. Ja nyt tai ne, sitten niinku nyt Stormcast-pelaajana niin 40-kymppiset beissit ja tuuman range, niin, ne löi yhdestä rivistä ennen, Niin. niin nyt ne lyö 3 rivistä. niin. 40 menee 80, ei ne 3 lyö, Ei, kahdesta kahdesta rivistä. Mun mielestä se selkiytti sitä pailinnaamista ja sitten muutenkin sitä kombatin kattomista hyvin paljon. Mä en tykännyt siitä range-hommasta. Niin, nythän käytännössä kaikki ylettää aina Niin. lyömään, että no ei nyt ihan aina, mutta siis lähestulkoon aina, että kaikki, Kyllä. no joo, kaikki on 3, niin kaikki Kyllä. lyö. Se on, Mä tykkään tosta Juu. sääntömuutoksesta kyllä. juu, Jotenkin selkiytti, se teki paljon selkeämmäksi sitä, että kun elkkarissa on sellainen, että kun on face-to-face kontaktissa, niin 2 riviä saa lyödä aina. niin siinä on Tuo juu, nyt juu. vähän niin kuin streamlinas samaan linjaan, mutta siinä on se 3 tuuman range. Niin, face, juu. Niin. Joo, Niin siinä täytyy vaan sitten vähän olla paininnien ja sun muiden kanssa vähän tarkempi, että kun teet niitä pailinneja sinne, että et vahingossa vedä sieltä jotain sellaista isoa mörköheroa sinne kombattiin, mitä et halua todellakaan. niin mennä siihen lyömään. 3 tuumaan. Niin, Niin, mutta Siitä- tää nyt oli tää ongelma ennenkin olemassa, No, kun oli se joo. 3 tuuman, mikä se nyt on sitten? Mikä se on se zone, mikä sulla on siinä? Ei se Niin. ole control zone, on sormusten Niin. herras, mutta no ihan sama kuitenkin. 3 tuumaa oli se kuitenkin, että se Joo. on taistelussa ja Joo. sitten saa pilettää 3 tuumaa ja sitten jos yltää lyömään, mutta joo, mut juu, pilettämisen kanssa tarkkana. Sekin pysyy vakiona no, samana kuin ennen. kyllä. No Chargeface sitten ennen kombattiin, no siinä ei ollut mitään muutoksia sitten, Joo, että no siinä tuli counter charge commandi Niin. tuli sinne, että no nämä rampakeapelityt oli ennen Chargefacein joo, Chargefaceissa, mutta ne siirtyi Combat Faceen nyt sitä Joo, aika pitkälle, kyllä. että kyllä. Joo, ei siis ihan mun mielestä tää edekkaan kyllä todella pelattava ollut. Mä oon tykännyt kyllä. juu, Mä oon tykännyt tässä kyllä. on ollut noita tällaisia peliä nopeuttavia juttuja, että Juu. siinä ei tule sitä, aika menee aina siihen miettimiseen, kun kysyt vastustajalta, että haluatko sä tehdä Joo. tätä tai Joo, tämmöistä, niin Kyllä. ne on jäänyt aika pitkälle nyt pois sitten, että joo. Ja sitten tuli nämä GHP, mitä tuli, niin siellähän tuli sitten ne battle planit. joo. Tuli. Ja itse asiassa Chargefaceihin tuli Counter Charge, Niin, counter charge, niin. niin se tuli myöskin, Sinne että vastustajan loppuun. vuorolla saa 2 CP:llä yrittää Joo. Chargeen, mikä oli uusi juttu, että 2 CP, ja nyt sitten kun ne CPkin vielä on aika lailla se, tai käpätty 4, että, ja yleensä 3 CPtä, tai mitä se oli, joku 4 CPtä, 4 CPtä vuoroalussa, Joo. niin sitä CPtä on vähemmän kuin aikaisemmin. Pelasin Gloomspite Kidseä viime edikassakin jonkun verran, niin niillä oli jotain 7-8 CPtä parhaimmillaan vuoroalkuun. Mutta nyt sitten tuo 2 CPn Counter Charge, niin se on aika kallis, mutta Niin. ihan kiva tollanen sitten, jos Juu, kyllä. tulee sellainen mahis, että Kyllä. pääsee vastustajan vuorolla tekee jotain hienoa yrittää, niin Mm. joo. Kyllä siinä vaikka esimerkiksi niin Stormcast-pelaajalle niin 6 rypäs noita
prosekuuttoreita, että siitä 3 nopat counter chargella ja sitten on charge plus 1 damage, niin voi ruveta vastustajan päässä kolisemaan sitten. Niin, juu, kaikki tällaiset counter charge, tai mitä nämä oli nämä weapon abilityt, niin ne yllättäen osa niistä toimii aika kivasti sitten niin, tämän counter chargen kanssa. Niin. Myöskin. Se on justiinsa just toi charge damage tai charge plus 1 rendi, niin se kummasti toimii siinä counter chargessakin aika kivasti. Joo. Kivasti sitten. Sitten on tietysti jotain unitteja, joilla on aseessa on anti-charge ability. Että niitä vastaan kun chargee, niin sitten omassa päässä kolisee. Niin, joo. Luultavasti. Joo. Tuli siis noissa GHP:ssahan tuli nyt sitten ne maastokartat ja niin juu, tähän edikkaan. Battle-pläneissä tuli ne kartat sinne. Selkiyttää, nopeuttaa sitä kartan laatimista aika paljon. Maaston asettelua, ja sitten se maasto on, niin ja kun ne maastotkin on nyt sitten Place of Power. Aikaisemminhan oli nämä, mitäs ne oli? GV mukaan ne piti heittää nopalla ja arpoa kaikki. Arcane. Joo. Mikä se oli? En mä muista. Sinisteri ja sitten oli näitä. Niin, Arcane, Sinisteri ja nämä asiat. Joo. Maastoille tällaista abilityt, että niiden lähellä -1 Bravery tai tälleen. Joo. Niin ja Bravery itse asiassa hävisi kokonaan tästä. Kyllä. Se oli kiva juttu. Kyllä. Joo. Sitä ei ole tullut ikävä kyllä, että toi, mikä se nyt oli se Bravery-tsekki, kun tehtiin vuoron lopussa. Joo, se, että kun kuoli porukkaa, niin joo, lähtee lopukin karkuun pöydältä. Joo. Hyi olkoon. Joo, mutta nuo maastohommat, niin nyt on ne Place of Powerit ja sitten muut terrainit. Forest ja Obscuring. Obscuring ja Forest, joo. Niin ne on vähän niin kuin kanssa mietitty ja balansoitu noihin battle-planeihin valmiiksi. Joo, ja kartat on aika symmetrisiä, että jos sillä pöydän puolen valinnalla mitään väliä. Tää on vähän elkkarissa tullut tää. Uudessa GHP:ssä nyt sinne tuli ne uudet objektiivityypit sitten, että siellä on niinku sellaisia objektiivipareja. Pareja, että mitkä sitten tietysti battle-planeissä antaa enemmän VP:tä, kun sä hallitset niitä pareja. Joo. Jotain tämmösiä sitten niistä taktiikoista nyt se vanha setti oli ihan jees. Se vähän hidasti sitä pelaamista, kun piti joka vuoron alussa, niin kun sitten oman vuoron alussa sun piti miettiä, mitähän mä lähden nyt kokeilemaan, tekemään, niin nyt uudessa GHP:ssä, niin sä valitset 2 taktiikkakorttia sieltä. Ja sitten siinä on niin kun mennään järjestyksessä, siinä on 3 sellaista taktiikkaa. Jokaisesta saa 5 VP:tä. Joo. Ja sä teet järjestyksessä niitä pois. Joo. Että mun mielestä todella selkeä nopeuttaa peliä. Että me saatiin itse asiassa tossa, no se oli niin, nyt viime maanantaina kävin pelaamassa ekan pelin uutta GHP:tä. Joo. Pelasin Flesh Hit Recordsilla Nurklea vastaan. No, tukkaahan siinä tuli eka peli Fekillä. Unohdin niitä Nobleditti-pointti-juttuja ja sitten unohdin Ussoranin oman taian kokonaan ja näin, mutta ihan ok peli, ei nyt tullut sellainen mikä ihan rökäle tappio, että kun ei kerennyt niihin taktiikoihin tutustuu juuri ollenkaan muuta kuin se 5 minuuttia ennen peliä, niin valitsin ehkä vähän väärän taktiikan sieltä. Niin, taktiikkakortti. Niin, taktiikkakortin sitten valitsin, että mitä lähden tekemään, että kun mun olisi pitänyt olla sitten niin kun jossain kohtaa pelissä niin underdogi
Mutta kun en ollut underdogin muuta kuin vittu vikalla kierroksella vasta. Ja siinä kohtaa mulla oli niin kun jäljellä enää yksiköitä, 2 Gridflayeria ja Ussora, niin yritän nyt siitä sitten niinku paskasta vuolla kultaa, mutta joo. Se siitä pelistä, se oli siis hauska peli, ei siinä mitään opeteltavaa, jäi paljon. Niin, mä en ole itse vielä tätä uutta seasonia kokeillut, että ollenkaan, mutta siis oletan kans, että aika paljon meni aikaa yleensä siihen just taktiikan miettimiseen, että minkä taktiikan teen tällä vuorolla tai yritän tehdä. Nyt kun sä periaatteessa mietit jo siinä listan rakennusvaiheessa sille sun armeijalle ne taktiikkakortit. Niin. Ja sitten kun ne mennään järjestyksessä, niin siitähän sen näkee, mitä yritetään. 2 vaihtoehtoa, mitä lähdet koettaa tälle vuorolle. Tämän voin tehdä molemmatkin tietysti. Niin. Siinä oli niin kuin, mitäs se nyt on, maksimi, onko 25 pistettä? No 50 on koko pelistä, eikä ole maksimi. Ei, niin, mitäs se nyt meni? No 5 pojoa oli taktiikasta. Se vähän taktiikasta. riippuu vissiin battle planista, miten ne pisteet menee, mutta toi, että kun ja sitten nämä taktiikkakortit, onko niitä 6 erilaista korttia, niin kaikki ne taktiikat on pikkasen niin kuin keskenään samahenkisiä, että se ykkösvaihe, että tapaa joku hero sieltä vastustajalta ja kakkosvaihe, että mitä tapa jo tarpeeksi yksiköitä ja sitten kolmosvaihe, että tapa vastustaja vielä. Se yksi on ihan hauska sellainen se taktiikka, että niin vastustaja valitsee itseltään 3 yksikköä, jotka kantaa jotain Gyran krystalleja. No. Tällaisia. Ja sitten se ensimmäinen on niin kuin, että tapa yksi yksikkö, millä on niitä kristalleja. Toinen on, sä oot tämän, kun oot tappanut 2 niitä. Niin. Kolmas on, kunhan oot tuhannut kaikki 3. Niin. Sitten se on se koko kortti tehty pois. Niin. Mutta tää nimenomaan sit nopeuttaa just sitä, että sulla on se tavallaan kaksi taktiikkaa siinä pelissä, että nyt mä tapan nämä kristallin kantajat ja sitten yksi oli, että pitää liikuskella pitkin karttaa hemmetisti, mitkä nyt ei sitten tietysti nämä 2 korttia varmaan ole ne, mitä kannattaa samaan aikaan ottaa siihen armeijaan. Jos ei sitä ollut tietysti sitä ikään kuin vaihtoehtoja, että jos nyt on selvää, että mä en tule ikinä tappaisi yhtä kristallin kantajaa tuolta armeijalta, niin sitten mulla on ihan erilainen taktiikkakortti kakkosvaihtoehtona, että plan B on sitten, että yritetään tehdä kaikki nämä jutut. Mutta ne on, sit kun ne kaikki on nimenomaan samahenkisiä, niin sulla on se vähän sama maali siinä koko pelin ajan silmissä kiiltää. Joo, kyllä. Yksi niistä korteista oli sellainen objektiivi holdaus, että holdaa niin kuin enemmän kuin kaveria. Sitten ota kaverilta pois ja holdaa kaikki. Joo, niin oli tollanen oli kans. Muistaakseni jotenkin näin se meni. Niin, että siinä ei sit välttämättä enää tarvi niinku vastustajaa tappaa tai tällaista, että kun nyt saat lössiä sinne obolle tarpeeksi, niin saat pidettyä niitä itselläsi tai tälleen. Vähän ehkä sellainen niin kuin enemmän suosii sellaisia armeijoita, joilla on paljon yksiköitä, mitä liikuttaa tai siellä. Mikä sitten joku jättien kontrollikin, sehän on aika kova, onko se 10-15? Saaks niitä kaikille? Ei. Opoille? Mikä se onko peruslista 3 isoa ja 2 ryhmää pieniä jättejä? Taitaa olla joku tämmöinen. Siinä on 5 yksikköä sitten. Niin. Juu, no joka tapauksessa. Mutta kiva muutos tähän seasoniin. Joo, kyllä. Ja sitten ylipäätään tykkään tästäkin, että viime erikassa oli joku yhdessä vaiheessa kokeilu, että toi seasoni GHP kesti puoli vuotta, niin se oli kyllä ihan bullshittia mun mielestä, että puoli vuotta ja sitten vaihtui seasoni. Sitten taas 50, että uusi kirja ostetaan. Niin, että se taisi olla 40 siihen aikaan. Hinnatkin on noussut vähän sen yllättäen, mutta kyllä.
Mutta joka tapauksessa juu, että itse sitten ei kuitenkaan ihan niin paljon tule pelattua, että se kävisi tylsäksi siinä puolessa vuodessa varsinkaan. Niin luulen, että tämä vuosi ainakin itselle sopii hienosti tuohon vuoden sykli tuohon seasoneihin. Joo, kyllä. No, täytyy yrittää lomalla sitten pelata vähän enemmän pelejä. Että. Niin, kyllä siinä voisi jotain päiväpelejäkin sitten kyllä. ottaa arkenakin jopa. Niin, kyllä. Kyllä, sitten manifestaatioista sen verran, että niitähän ne oli alkuun, ne oli kaikille ilmaisia. Joo, eli tämä uudessa Erikassa puhutaan nyt sitten. Niin. Viime Erikassahan ne maksoi pisteitä, että sä ostit yksittäisen manifestaation. Tätä on ollut tässäkin nyt tässä GHP:ssä ilmaisia. En ole kyllä selannut noita manifestaatioita. No viime Erikassa ostettiin sitten yksittäinen spelli siihen omaan armeijaan, tai endless spelli, manifestaatio. Nyt ne on jaettu niihin ryhmiin, että sä valitset siitä tämän ryhmän, tämä sisältää nämä kolme spelliä nämä. Mitä voit heitellä sitä. Niin. Joo, tai sitten otat niin niin otat joko endless spelli tai manifestaatio. Joko jonkun incarnationin tai... Joo, Incarnaten tai sitten endless spellit. Joo. Valitaan ja nyt oli viime GHP:ssä oli taas sitten Faction Terrainit oli kaikille ilmaisia. Joo. Ja nyt joillekin tässä uudessa GHP:ssä joillekin ne maksaa 20 pistettä. Joo. Voi olla, että maksaa kaikille factioneille, en ole tarkistanut. Ja sit samahan on noissa artefakteissa ja Heroic Tradeissakin, että... ne oli ennen ilmaisia. Juu. Ja nyt ne osa maksaa, kaikki ei maksa. Niin, että... osa maksaa, joo. No jotain 10-20 pistettä, mutta kuitenkin. Joo. Että semmoiset muutokset oli ihan ok muutoksia, en niin, kauheasti viime Erikassa kerännyt pelaamaan. Se vähän tuo just sitä jakoa, että on aika jonkun verrankin on sellaisia auto-include artefakteja, että joo, kyllä. On tyhmää ottaa mitään muuta artefaktia tai traittia tälle herolle armeijaan. Niin nyt sitten kun se maksaa sen 20 pistettä, niin se ei välttämättä sit mahukkaan enää siihen armeijaan, että sieltä joutuu sitten ehkä karsiin jotain, vaihtaa yksiköt tai sitten ottaa jonkun muun traitin, että sitä on vähän balanssoitu nyt tuolla niitä traitteja, että en nyt sitten tiedä, mieluummin tekisi jotain mielenkiintoisia muita traitteja tai artefakteja, että tekisi sitten vähän niin kuin sitä internal balanssia paremmaksi, että olisi niin kuin oikeasti hyvät vaihtoehdot siinä, ettei ole ainoastaan se yksi, mikä on vaan fiksu. Joo, kyllä. Ja sitten, Kyllä. Ja sitten battle scrollit nyt vähän muuttuu, että ne muuttuu aika paljonkin itse asiassa. Niin var scrollit. Niin. Se ulkonäkö siinä, että se nyt... Joo. Että ei ole enää woundit, vaan on health. Niin se oli vanhasta Erikasta, joo. Joo, woundit, healthit ja... Joo. No sit siinä on tietysti move, save. Joo. Ja nyt ei ole enää braveryä, vaan on score. Niin, control score. Joo. Tai control arvo. Kontrolliarvo. Joo, ja siitä lasketaan score. Joo. Viime Erikassa oli sitten se, että monsterit laskettiin 5 modellina. Ja kaikki modellit ylipäätään oli yleensä yksi ikään kuin control-piste tai yksi modelli opollaan. Se on niin yhdestä niin 8 suurin piirtein se niin, siinä. Mikä se jättien kontrolli on, kai se 10. Voi olla, on varmaan. Mutta joku tämmönen skaala, tää on aika kiva juttu sitten, että... Se näkee suoraan siitä, että... Niin. Näkee sitten... Kuka pitää oboa. Niin. Sitten on abiliteja siellä, että joillain, että lisää tämän control scorea 3 tämän yksikön, niin jos siinä on vaikka 5 tyyppiä, jolla on
kontrolli, niin sit se onkin 8 yhteensä se kontrolli siinä. Niin. 5 kertaa 1 plus 3. Niin. Ja sitten on abilityjä, millä voidaan vähentää sitä vastustajan kontrollia. Vastavuoroisesti, joo. Niin. Joo, kyllä. Se nyt on. Ja sitten on ne weapon abilityt siellä kertoo, että mitä ne aseet tekee. Ja sitten on abilityt siellä alla, mitä niin kuin jotkut herrat tai yksiköt tekee. Joo, se vaaraskontrolli. Ne on nyt niin kuin mun mielestä yksinkertaistettu se wordingi niissä hyvin paljon niissä abiliteissa, että se ei ole enää sellainen vähän ylimalkainen. Joo. Joskus GV vähän ollut sellaista ongelmaa, että se wordingi on vähän hassu. Joo. Ja sitten myöskin keywordeihin liittyen tuli nuo wizardit ja priestit, niin niillä on nyt siellä keywordissa lukee wizard 2 vaikka, niin se saa vähän niin kuin level 2 se velho, niin saa 2 loitsua yrittää siinä vuoron aikana loitsia tai tällaista, mikä aikaisemmin oli taas kirjoitettu niin kuin abilitynä siihen jotenkin tekstimuotoisesti siihen scrolliin, niin se on nopeampi tosta nyt sitten lukasta keywordista suoraan. Kyllä. Joo. Ja sitten uutena, mitä tähän uuteen edikkaan tuli, niin on tosiaan Spearhead-pelimuoto. Spearhead-pelimuoto. Aivan loistava. On kyllä tosi kiva ollut. Joo. Siis niinku tuonut niin paljon uusia pelaajia. On meidän Lahden kerholle tullut tosi paljon uutta. Itse vetänyt pari turnausta, niin ne toimii turnauksessakin kivasti nuo Spearheadit ja ne on aika kivasti balanssissakin keskenään. Niin, kyllä. Ja sitten sitäkin on myöskin sitten päivitetty tai ylläpidetty sitä balanssia. Että joo, sitäkin fakutellaan. Niin, mikä on ja tulee uusia Spearheadejä. Ja juu, niitä uusia Spearheadejä nyt Idonetillekin, niillä oli vanha Spearhead, ne saa nyt toisen Spearheadin ja vaihtoehtoja. Joo. Sehän on nyt sitten just tällainen sisäänheittopeli, että sä ostat yhden laatikon figuja ja sit se on siinä se suorame, millä sä pelaat. Kyllä, täällä sisäänheitin työkaverinkin mukaan Sigmarin, että katsotaan milloin hän sitten saapuu. Että ei ole vielä saanut sitä boksia käsiinsä. Ja säännöt on yksinkertaisesti, siinä ei ole mitään spellejä eikä niille spellejä manifestaatioita eikä sitten terraani tai näitä faction terraineja ole siinä pelissä. Joo, ja sitten ne command pointteja ei ole siinä. Niin, ei ole command pointteja. Joo. Että kaikki commandit tulee niistä korteista sitten, mikä on kyllä siinä on ihan hyvä. Se vähän kortti, pakat ja pelilauta. Niin. Ja pelilaudalla on kaikki oboti valmiiksi printattuna. Että. Ja nyt sitten tuli Sand and Bone uusi Spearhead-setti kanssa, että siinäkin tuli nyt sitten uusi seasoni, mikä oli kiva juttu, koska vuoden verran pelannut sitä vanhaa seasonia, niin ne kaikki kortit oli sitä aika lailla tuttuja jo. Että. Niin, kyllä. Kyllä, pitäisi kyllä itsekin päästä pelaamaan sitä uutta. Joo, en mä itse pelannutkaan sitä vielä, mutta siinä oli ihan kivoja juttuja. Joo. Olisiko se siinä? Kyllä se aika kattavasti käytiin kyllä nämä erot. Ja kyllä mun mielestä tämä uusi edikka tai nykyedikka on kyllä paljon parempi kuin se vanha edikka. En mä nyt sitten ikävä. Ei se vanhakaan huono ollut, mutta niin. On tää sitten kuitenkin ihan kiva tää edikka. Että. Joo, kyllä. Todella paljon hyviä muutoksia. Joo. Hyviä muutoksia, jotka suoraviivasti sitä hommaa. Joo, toisten mielestä ehkä liikaakin sitten, mutta niin, kyllä. On siinä syvyyttä siinä pelissä edelleen kuitenkin. On ja ainahan se on niinku omasta pelaamisesta kiinni, että miten se homma aina menee. Ja kyllähän ja pikkuhiljaa tää on nyt rönsyillyt sitten tää peli taas, että tullut enemmän abilityjä sitten ja muuta kuin tullut tomeja enemmän armeijoille, uusille armeijoille, että ei ole enää ne indeksit, faction packit pelkästään. Niin. Kyllä. Niin se on sitten taas lähtenyt pikkasen rönsyilemään, mutta on tää suoraviivaisempi tää uusi edikka, että kyllä mä tykkään. Ja sitten samaten tää uusi, en ole nyt tätä uutta seasonia nyt pelannut tätä edikkaa Scourge of Kyrania, niin
niin en nyt osaa siihen sanoa, mutta tämä taktiikkamuutos nyt oli se isoin, mikä nyt sitten mielestäni on aika kiva muutos. Oletan ainakin, että oli se. Mulla on suuria odotuksia nyt tälle sitten. Että oli se, että me maanantaina aloitettiin siinä 5 hujakoilla pelaamaan ja no meillä jäi vissiin viimeinen rundi niinku pelaamatta. Se oli vähän niinku turha pelata, koska se oli niinku mun osalta, että mä en voi saada enää niinku... Ei ollut fikuja pöydällä enää. Fikuja oli niinku 3 pöydällä, niin... Joo. Niin sit oli vähän niinku turha enää pelata, niin siis alle 3 tuntia pelattiin niinku 4 rundia. Joo. 4 rundia läpi. Se taktiikan valittaminen, niin se hidasti kyllä tosi paljon sitä peliä, yllättävän paljon. Että... Joo, jos et sä ruvennut siinä heti niin kun kaverin combat facessa jo lukemaan niitä taktiikoita, että ja tutkimaan sitä pöytää, niin. Se oli heti niin kuin melkein 50 minuuttia peliaikaa lisää. Niin, joka rundille. Niin. Niin. Sitten kun sä otat sen niin kuin 5 rundia, niin no en mä tiedä, kyllä se äkkiä puoli tuntia toi lisää. Puoli tuntia ainakin niin kuin tuo lisää. Niin. Et nyt kun on siinä armeijan rakennusvaiheessa taktiikat ja päätetty, niin näillä mennään nyt sitten, tai sitten ollaan menemättä. Niin, kyllä. Niin. Niin, kyllä mun mielestä niin se nopeuttaa sitä peliä kyllä huomattavasti. Joo, ei se. Nyt vaan täytyy ottaa lisää pelejä alle. Joo. Ei se auta. Ei mitään. Varmaan tässä on nyt sitten tämä meidän kontribuutio nyt tähän aiheeseen, että Kyllä. Erikoiden vertailu ollaan tyytyväisiä nykytilanteeseen. Balanssi on aika kiva, pois lukien Kruleboysit. Niin. Ja Cities of Sigmar tällä hetkellä. Siellä on Pontifex on ihan ylihyvä lyömätön. Että. Joo. Mutta kaikkea kivaa. Juu, niin ei se. Tässä vaiheessa me kiitetään. Muistakaa tilata kanavaa. Tykätkää videosta ja painakaa sitä peukkua. Joo. Peukkua sieltä ja sitten ehdotelkaa meille jotain jaksoaiheita, mistä haluatte kuulla höpinää. Niin juu, kyllä. Muistakaa kommentoida sinne, että mistä haluatte höpötyksiä. Joo. Höpötykset. Niitä kommentteja ollaan nyt odotettu aika paljon, että niitä nyt on jääty vähän kaipailemaan tässä. Joo. Tässä näin, että rohkeasti vaan kommenttia sinne, että mistä lisää höpinää. Joo. Niin, ei muuta kuin hyvää kesän jatkoa kaikille ja mitään muuta kuin grillit kuumaksi ja kaljat kylmään. No niin. Hyvää kesää. Morjes. Moro.